testas tällä kertaa tämmöstä kokuette talonpojan pataa. Viimeksi mä testasin sen lihapadaa, mutta sitten Kuopion Make sanoi kommenteissa, että testapas tämä talonpojan pataakin. Nyt tuli semmoinen hyvä tilaisuus testata tämäkin. Maisellaanpas tätä sitten. Joo. Tää on kyllä jo ehkä niin täyttävä, että tätä ei tarvitse ehkä kokonaan syödä tätä. Se on vähän semmonen... Mikä sitä nyt sanois? Olisiko tämä nyt vähän semmonen italialaistyyppinen sitten? Tämä tuo lämpeämmä. Tässä on nimittäin pieniä lihapyöryköitä, kasviksia ja pastaa kastikkeessa. Joo. Vesi, lihapyörykät, 17% pyöryköitä. Pyörköissä on sianliha, kananmuna, korppujauho, sipulisuolamausteet. Sitten on pastaa ja tomaattisosetta. Jotain kasviksia sitten vielä. Aika simppeli perusjuttu. Katsotaan pärjääkö lihapadalle. Tänään vähän semmonen epävakainen keli tässä. Olisi ollut hyvä lähteä kalalle. Oli nimittäin tosi paljon hyppi kalaa tuossa rannoilla. Ja ei ollut semmoista fiilistä nyt tänään. Niin jäi lähtemättä. Niin tosiaan epävakaista ja olikohan tänään luotu jotain ukkoskuuroja ja puuskakin Itä-Suomeen, että ei uskalla ehkä hirun pitkään tällä vatuloida enää. Se aamulla oli kyllä semmonen tosi hyvä ja ihan tyynikeli. Kävin tuolla aika etteellä kahtelemassa uusia paikkoja. Niin palasin sitten tähän vähän lähemmäksi, niin jos tää nyt ruppee ukkostamaan kovemmin, niin kerkii ainakin pois hyvällä säällä sitten. Hyvän sään aikana. Pressun pistin tohon, niin ei ainakaan sitten niskaan sadatse lounaan aikana. Kylläpä hyppii kalat nimittäin. Vähän sille ripeiksi äsken, niin hulluna rupesivat hyppimään nyt. Oh. Mitä se sanoo tässä? Eikö tätäkään saa keittää? Älä keitä lukkeita sykki. Mäis vähän pienemmälle sitä. Ja joo. Mitäs energiasisältö sanoo? Saassa grammassa 101 kilokaloria. Proteiinia 5,3 ja hiilihydraattia 8,7. 800 grammaa. On kyllä aika paljon. Ei tule ehkä syötyä tuota hirmoannos. Onhan täällä lihapulliakin ihan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lihapulla. Joo, kyllä tää on aika paljon niinku valtaosa tästä purkin sisällöstä on kyllä ihan vettä vaan, et sille ei retkiruokana mikään hyvä on. Jos tää olisi kuivattu tuote, niin painais varmaan 100 grammaa ehkä tää koko hässäkkä. Joo, antapa sen lämmet. Joo, nyt mä luulen, että se on. Taas pois toi. Tän hella sivuun. Ei ton näköinen purkki. Ja itse tuote on sitten. Oho. Lihapullia, pastaa ja tämän kasviksia porkkanaa näkyy oleva ainakin. Herneitä muutama. Joo, maistellaanpas. Empiirinen tuotetesti. Jos tuosta vähän kastiketta ja pastaa ikään.
No. Nytkö minä jo sotken tähän? Nyt mä jo sotken. Mitä tässä kastikkeessa oikein maistuu? Joo, ei oo kastike ihan... Joo, kyllä hirmu hyvää. Sitten haapulla. Ei. No vähän semmonen... Ihan niinku normaali tomaattikastikeen makua ei ole. Vähän erilaisempi. Vaikea kuvailla. Ei tämä kyllä ehkä niin hyvä ole kuin se, tai ei olekaan niin hyvä kuin se lihapata. Se oli minusta parempa. No joo, ihan syötävä. Ostan kyllä lihapataa ennemmin. Siinä on perunoitakin, minusta ne perunat on parempia ehkä syö kuin tämmöiset pastat. Mutta ihan menettelee, ei tässä nyt mitään vikaakaan sinänsä ole. Vähän nostaa tätä tuulta nyt. Täytyy ehkä heittää hetulaan tämä safka ja lähteä poispäin sitten. Sen merkki, että se ukkostaa kohta. Minäpäs näytän vielä tuossa veneestä, niin miten on kulunut tuo pohja. Tuohon minä sen käänsin nyt näinpä, että ei kastu nuo penkit niin paljon kuin ripeksiin. Ei tää nyt hirmu pahoja naarmuja oo tässä pohjassa. Tällä puolella aina tullaan maihin, jos yksi on. Tästä onkin kulunut nämä pinnotteet ihan kokonaan pois. On se kuitu vielä ihan hyvässä kunnossa tossa. Että ehkä tohon voisi pistää vähän jotta pinnotetta päälle, niin ei kuitu kulu sitten tuosta. Muuten ihan ok, vaikka on näin kivikkoiset rannat täällä.